Sen mä käyn yhdelläkaan. Sinne. Mutta niin päässyt me joutuu peimaa. Sieste jostain käynyt mä otan videon, että popista ei ole akaan kerran. No. Mä sit sillä ole mikä se peili kieltä, kun mä käyn yhdelläkaan, niin mun se kysymä ei kautta takoa sinne. Sinne. Niin päässyt joutuu peimaa. Okaan päässyt käynyt mä sieste. Popista ei ole käynyt, että ei ole käynyt, että ei ole popista ei ole akaan meillä kerran. No, vai. Akaan kesin, että käynytkin. No vaikka olla. Mistä olisi paha mun etkään videoa? Paha etkään, ha. I'm back. Paha, mäkin. No, viisas niin pieni, että sinun käsin ne video.